se urheiluun. Aloitin kamppailu-urheilun ihan skidinä. Skidistä asti tapellut pikkuproidikaa, mikä sitten varmaan jatkumo siitä oli sitten kaikkia Jackie Chan-leffoja ja muiden katsominen. Ja sitten se siirtyi siitä jossain vaiheessa on showpainikuvioihin ja niitä katteltiin. Ja käytiinkin urheiltaan aika hyvää tahtia reenailees. Tehtiin patiat siinä, tehtiin kaiken maailman supleksejä ja temppuja. Siitä kun mä 15-kesäisen ollut mopoijäs, niin kävin taekwondossa vuoden ja suurin piirtein. Ja se sitten loppui ja sitten mä kävin intis ja sen jälkeen aloittelin 2010, kun kotiuduin. Niin kunnolla touhuumaan tämän lukkopainin ja brassijutsu puolella. Brassijutsussa ja lukkopainissa olen saavuttanut monia Suomen mestaruuksia. Sitten brassijutsus, mustiäveyden EM3, no-gi EM3 sekä lukkopainissa sitten 2-kertainen Euroopan mestari. Nyt siirryn vapaaottelu puolelle, koska se on luonnollinen jatkumo tähän jujutsu- ja lukkopainihommiin ja se on kamppailulajien kuningasluokka. Urheilijan mun tavoite on kehittyä joka päivä ja olla mahdollisimman kokonaisvaltainen kamppailija. No, kamppailurheilun merkitys joka päiväisessä elämässä todella iso. Ja sen ehdoilla mennään käytännössä kaikki, mitä on mahdollista, niin tapahtuu kamppailurheilun ehdoilla. Et se niinku kuuluu mun jokapäiväiseen rutiiniin. Mun vahvuuksi ottelijana on ehdottomasti matto, kamppailu, alasviennit ja prässi. Kun katson vastustajaa silmiin ennen matsia alkua, niin ajattelen vaan, että nyt ei enää pääse karkuun. Katsotaan miestä, katsotaan kumpi on kovempi.